niin, tähän asti on päästy autolla. Tuolla näkyykin tässä mihin ollaan menossa. Eli jos tuossa on kallaa, niin aika helpot on kalapaikat. Tämmönen lyhyt polku. Tässä autotien vieressä on tosiaan tää paikka. Tää jokihan on sinänsä aika pitkä, mutta tästä tuonne Alavirtaan ja alkaa kalastusrajoitusalue. Tässä on tämmönen jonkun kokoinen pätkä, mitä voi kalastaa. Koskaan en oo täällä käynyt. Mitään kosketuspintaa ei oo tähän mestaan. Oikeastaan tää tuli sitten, että mä ajanut tästä jonkun kerran ohi ja sitten aloin selvittää, että katsoin, että ihan kivan näköinen mesta, että tuliskaan tuolta kallaa. Niin aloin selvittää ja katsoin, että tänne on varsin kohtuullisen hintainen lupa, 6 € päivä. Et sama käydä kopasee. No, kohta nähdään, että onko vörtti. Tämmönen mukava pikkujoki. Ei ainakaan heti tullut tärppeen. Tossa joku mies ja poika näkyy olevan tulossa tänne päin kalavehkeiden kanssa. En ole varmaan ainoa kalastaja tänään tässä. No nyt on valtaisa saalis. Jätti ahven iski. Lippaa uistimen. Vähän lähde karkku, niin pääset tuonne takas omies joukkoon. Adios. Tekis mieli sanoa, että peliä auki, mutta ehkä täkykaloja ei lasketa. Laiskuus kostautuu. Otetaan pitemmän kepiin. Tähän on muuten hyvä, mutta tämä on pitkä. Eli tuo menee tonne olkapäähän. Eikö kynnärpäähän asti. Ja kivempi olisi heitellä vähän lyhyemmälle. Ei heittoa ilman heinä. Jos jotakin pitäisi sanoa tästä paikasta, niin ei heittoa ilman heinä. 2 paikkaa heittäneenä, niin tähän mennessä kokemus älyttömän matala ja todella paljon kasvustoa tuossa joessa. Eli koko ajan tulee uistimen mukana roskaa. Ja tää olisi parempi paikka rehellisesti perhovuolle kalasta. Mutta mä käyn vielä tuolla ylempänä, ei vielä luovuteta kuitenkaan. Tadaa! Klassikolla liikenteessä. Vähän on kyllä maalikulahti. Mepsillä ei nasahtanut. Kokeillaan tätä 4 grammasta jakki. Jätti ahven. Iski. Jakki. Joo, ei oo kyllä koolla pilattuja nämä tämä joe kalat. Ainakaan tähän mennessä on. Toivottavasti täällä on myös se kala, joka syö noita pieniä kaloja, mitä mä oon tähän mennessä vaan saanut. Siinä on vaan semmonen juttu, että se kala on yleensä hauki. Ois edes isompi ahven eikä hauki. Siihen on jäänyt jollakin pyytö. Sanokaapa, jos mä otan tosta tuolla, sillä on koukku päässä. Siellä on kala. Mä saan kalan sillä. Tää on virtavesistö. Virtavesistössä ei saa onkia. Niin rikonko me silloin laki? Joo, kerätään tätä sontaa pois luonnosta. Ei jätetä jos nähdään. Tää voisi olla viimeinen mesta. Ehkä tuonne vielä vähän tää helpompi kävelee mitä mä testaan. Jos ei sitten tuu, niin sitten ei tuu. Tuolta sillalta lähin. Oiko ihanammin päivä enää alkaa? Kato vaan, ei ole jäänyt pohoja. Hei, pisteet siitä. Ui. Vielä pienempi kuin nämä aikaisemmin. Harjus. Onko se harjus? Vai siika? On niin pieni, ettei tunnista. On se pikku harri, joo. Mitenhän me saadaan tää irti? No niin, nythän sieltä tuli jo jonkunnäköinen kala. Kalan näköinen kala. Ei oo kyllä iso vielä tämäkin. Harri se on. Harri se on tämäkin. Mahtaa olla alamitta. Mutta hei, eka tämmönen niinku voisi sanoa, että kala. Kala tästä paikkaa. Pitäis löytää se harjuspaikka tai saatto syönti alkaa. Kyllä se on 30. Nippa nappa. No niin, pikkusen muuttu homman luonne tässä, kun sai ensimmäisen mitallisen harjuksen. Vaikka nippa-nappa mitallinen, mutta mitallinen kuitenkin. Aikaisemmin tuli vaan noita kääpiökaloja, pikku aavenia ja pikku harjus, mutta
Olin valmis jo tuomitsen tämän paikan, että aivan surkia paikka, mutta nyt tarpeeksi kalastus kiinnostaa. Noniin. Ei, se irtos. Se irtos. Se irtos. Sääjin kameran kanssa. Tommosen jakkiin otti. Jakkiin otti, mutta mies tohelo. Ei taida ottaa toista kertaa. Viimeinen tanssi tämä lontton. Sitten lähdetään nukkumaan. Mies toheiloi. Se on varmaan se yleisösyy tässä hammusta, miksi se kallaa ei tule. Joo, tämä Raudasjoki oli ihan mukava paikka, kun kävelee tänne vähän kauemmas tiestä, niin täällä on vähän paremmat senssit. Tänään tuli yksi mitallinen harri sillä lottopeteellä ja toinen oli kiinni tuolla jakilla. Se vähän harmittaa, kun se karkas. Joo, eipä siinä. Mä luulen, että kun tuonne kävelisi vähän vielä pidemmälle ylävirta, niin löytyisi vielä parempia paikkoja. Siihen tien viereen ei tosiaan kannata jäädä. Siihen saa kyllä näppärästi auton parkki. Siinä on se potkuriparkki. Seuraavaksi minä lähden nukkumaan ja sitten jatketaan Sodankylän kalapaikkojen selvittelyyn. Onko Raudasjoki sulle muuten tuttu paikka? Ootko käynyt tai saanut täältä jotakin? Heitäpä kommentti. Nyt lähdetään aika niin urbaanisti kalastaa, eli ollaan tässä Sodankylän infopisteellä Levaarilla. Tästä lähdetään tuonne alaspäin. Sodankylän kylän lähellä. Tuosta infopisteeltä lähti tonne Kitiselle päin. Ja tää tosiaan melkoisen viidakon läpi piti tänne rämpiä. Ja on aika Vietnami. Sääskiä on ihan tarpeeksi. Mutta ei aleta valittaa, vaan aletaan heittää viehettä tuonne ja katsotaan, että tuleeko sieltä kalaa. Mulla on testissä tämä mun uusi ihan todella kevyt vapa. Basara Mini Jig 7. Tää on ehkä jopa liian kevyt, jopa tää homma. Mä luulen, tää on niinkö Mini Jig 7 ja tää on viehesuositus 1/7. Eli ihan tosi kevyt Mini Jigi vapaa. Jos kohta edellisissä kohteissa mulla oli ihan liian raskas keppi, niin nyt mentiin sitten toiseen ääripäähän. Kun tätä paikkaa katsoo, niin mulla on semmonen pelko, että tänään kokeillaan, että miten tää pikkukeppi kestää hauenpuru. Oho, sieltä. Pikku abbore. Jee. Turhan pienen ruokakalaksi. Tähän mennessä vaikutelma on kyllä se, että ei tarvitse tulla toista kertaa. Olisiko jopa huonoin paikka tänä vuonna, missä on käynyt umpeen kasvanutta matalaa umpeita ja sikana sääskiä. Ja tänne tuleminenkin oli tommosen kauhean ryöteikön läpi. Voi elää jaksaa. Menikö poikki? Meni poikki. Liian kevyen luokan vapaa tämmösen rähmänäpin käyttö. Napsahti tuo kärki poikki, mutta mä tein semmosen yrityksen, että mä otan sen vekka ja jatkan heittelyä tuossa. Mä sen verran pystyn heittelemään tuolla nysäällä, mikä on tuossa. Tuolla hyppäsi hauki. Lähdetpä sen perään. Käy vähän käteen, mutta tässä täynnä skeidahtamaan, niitä vois mennä kyllä tuota. Lähtä kulkemaan tällä erää. Sen verran huonosti sujuu. Se ei aina mene ihan nappiin. Eilen oli ihan hyvä. Kaikesta oli, mutta hyvä päivä. Tuli vähän harjusta. Välillä se pitää vastustaa. Jihaa. Nyt katsotaan miten tämä kepukka pärjää. Mikrojigivavalla hauki kiinni. Hauenpetyykki. Najaa.
Pannahinen irtos. No niin kuin poliisi sanoisi, niin täällä ei ole mitään nähtävää. Mä lähden täältä kulkeen. Ei ollut häävi paikka. En varmastikaan tule toista kertaa tänne, mutta kävin täällä, niin sun ei tarvi käydä. Katkasin vaan kärjen ja pääsin yhden haaven kanssa kuitenkin temuilemaan tuossa. Nyt mä lähden pesulle ja nukkuun ja huomenna kattelen sitten mahdollisesti tuolta Sodankylän pohjoispuolelta yhtä paikkaa. Tämän Sodankylän ekskurssi on todennäköisesti viimeinen etappi. Sattasjoelle on just tullut, ostin tuossa juuri luvat ja on tällä keskellä mettää ja lähden etsimään kalapaikkoja sitten seuraavaksi tuosta Sattasjoen varresta. Tuossa pitäisi olla hyvännäköistä, ainakin karttakuvan mukaan hyvännäköistä koskea, että lähdetäpä katselemaan, että mitä sieltä näkyy. Täällähän on sillä lailla hauskasti, että lupia ei voi ostaa netistä, vaan pitää osakaskunnan sivuilta ottaa puhelinnumero ja soittaa sinne. Ja sieltä sitten sovitaan lupien osto. 5 päivä, 10 viikko ja 20 vuosi. Että ei ihan älyttömän paha. Tai kohtahan tuo nähdään. Sehän riippuu paljolti siitä, että saako tuolta kallaa. Ei oo kotona tämmösiä mäkiä. Enemmän korkeuseroa kuin koko Oulussa tässä yhdessä mäen. Sattasjoki siitä eessä. Periaatteessa optimihetket pitäisi olla aloittaa kalastus nyt tässä. Aurinko alkaa justiinsa painaa mailleen tuolla. Sieltä eka tärppi. Ihanhan sillä on asia. Taimen. Ei, on se taimen. Ihan mukava tammukka napsahti. Napsahti sieltä. Joo, harmi, että nää pitää tällä päästellä pois. Joo, justiinsa. Ei kanssa kun päästellä. Tuommoisen lottoon nasahti. No niin, siinä oli toinen kiinni, mutta se pääsi irti. Täytyy varmaan pitää koko ajan kamera päällä nyt. Samassa kohdassa se näyttää olevan. No niin, mutta kokeillaan lisää. Eiköhän jysähtänyt heti johonkin. Tuossa on siis joku pensas. Siihen ei passaa heittää. 2 metriä siitä vasemmalle on se niin hotspotti, mihin pitäisi yrittää heittää. Tuolla täytyy pitää mielessä. Mutta on täällä kalla. Se on nyt ainakin todettu. Tuossa on tuo yksi kohta, mä haluan sen kokeilla ja sitten siirrytään heti eteenpäin. Tässä ei niin isoa väliä ole, mihin voisi uistinta heittää. Aika lailla niin just sinne meni, minne ajattelin. Ja siinäkö ei ollutkaan taimi. Siinä on toinenkin heti perään. Tuo meni pitkäksi. Yllättävästihän täällä on tuota kasvillisuutta. Muutamia hyviä kohtia ollut. Ja sitä yhdestä kohtahan mä saisin taimenen ja siinä oli toinenkin kiinni. Se oli hyvä oloinen paikka. Ja. No nyt on ihan ok näköistä mestaa täällä. Tää on kyllä hienon näköinen paikka. Ai siellä on jollakin mökki tuolla vastaraan. Hauskaa kun nämä ei näy läheskään kaikki ilmakuvista. Mä yritän ilmakuvista aina katsoa, että onko mökkejä, niin en mene kenenkään niin takapihalle. Mutta kun suomalaiset tykkää piilopirteistä, mitä paremmin piilotettu, niin sitä parempi. Niin aina sitten huomaa monesti olevansa jonkun takapihalla melkein. Aivan huomaamatta. Mutta sekin on yllättävästi rakennettu mökkejä tämän joen rannalle. Että yllätyin ihan tuossa kun ajelin. Varsinkin se alakupätkä tätä jokea, niin on kuule mökkiä vieressä. Eikä siinä mitään. Se vaan tiedostaa kun lähtee, että siinä on semmonen pieni rajoite. Älyttömän hieno oli tuo koski tuossa, mutta aina ei hienot kosket ja hienot maisemat ja hienot saalit mene ihan käsi kädessä. Siitä ei nypy. Joo. En kyllä viitsi lähteä kahalaan. Vaikka oishan tuossa makia peili. Kuraa housutko ois. Kuraa housutko ois nyt jalassa. No niin, tulehan se. Pikku liru, mutta onhan se aina
Tiedättekö te? Hui! Siellä olla kala. Tääkö tässä alkaa ottaa ihan... Vähän niinkö... Näin niinkö... Näin niinkö... Ei, otti irti, voi paska. No se oli siinä tämä illan kala. Jännä juttu, siis mä veikkaan, että se saattoi olla jopa iso harjus, koska se ei hyppinyt. Joo, ei oo tulossa toista kertaa. No, on paha sitäkin päästä kokeilla. Jos se oli harri, niin oli muuten iso. Iso, mitä mulla on tänä vuonna ollut kyllä tuolla siiman päässä. Puolimetriseksi vähintään valehtelisi. Kyllä se on pakko uskoa, että harjus se oli. Kyllä hauki yleensä niin tuossa vaiheessa viimeistään niin vähän niin antaa itsensä iliin. Nää on justiis. Oho! Oho! No nyt se on hauki. Kyllä se on hauki. Eitäpä mulla ei mitään perukkeita. Vietää se tuolta. Pakko pitää ylhäällä, kun antaa se katkaisee tämä. Olisiko se ollut tämä sama sitten äskenkin? Ihan ok kokoinen hauki. Pannulle. Päivän hyvää työ. Ja ilman peruuketta. Kyllä tästä pitäisi joku kuntsari saada vähintään. Joo, malta oottaa, että pääsee laittamaan pannulle ton peijakka. Tuosta riittää nimittäin syömistä. Vika heitto tästä paikasta. Irtosi. Ehkä toisiksi vika heitto tästä paikasta. Siinä on hauen koti. Hauen koti on siinä. Tämä on kyllä niin hauen näköinen paikka. Hauen näköinen paikka. Minä epäilen, että tämänkin shown päätähti todennäköisesti on The Pike. Onko se hauki? On se hauki. Vaan tulla sieltä. Tai tykkä. Ei ole taaskaan Ei ole taaskaan peruketta, mikä hitto se on. Epäilen, että meillä on taas tullut aikataulut mennyt sekaisin. Harjus on eri aikaa liikenteessä kuin minä. Nyt on. Ai jos hauki. Ei, pääsin sanomaan. Sieltä Harri, jes! Tulihan se mitallinen Harri. Komia. Hetki sitten oli ihan valmis lähteä. Nyt on niin täynnä virta, että voisi olla täällä vaikka loppupäivä. Kello on nyt 1 aamulla. Eiköhän me jatketa kalastusta. Kausilupa tuli kuitenkin hommattua. Sodankylän reissut on reissattu yhteenvetona. Raudanjoki, ihan jees, pitäisi käydä sille vielä ylempänä kattoon. Se tienviereinen paikka, niin no siihen ei välttämättä kannata mennä. Siinä kylällä kävin Kitisellä heittelee. No siitä ei jäänyt paljon jälläkin polville kerrottavaa. Tämä Sattasjoki, Sattanen,
Mielenkiintoinen paikka. Tässä on paljon hyvännäköisiä koskia. Jotakin kalaakin tuli. Varovaisen positiivinen. Voisi käydä toisenkin kerran. Eipä mitään. Hei, menkää meidän verkkokauppaan. Ostakaa uistimia. Ne on hyvää hintaisia siellä. Ja tilatkaa kanava ja heittäkää kommenttia, mitä tykkäsitte tästä jaksosta. Ja minkälaista haluaisitte mahdollisesti tulevaisuudessa nähdä. Ei mitään. Nähdään tulevilla videoilla.